No tosi hienolta tuntuu. Todella monta vuotta on tehty täällä töitä ja nyt on niin kuin projekti saatu toteutettua näiden voimalapatojen poistamisen osalta. Joki on auki. Kangaskoskella se on niin kuin putouskorkeudeltaan keskimmäinen, myös ehkä keskimmäinen näistä urakan koolta. Koko hankkeen kustannusarvioksi on nousemassa semmoinen 3,7 miljoonaa euroa, joka summa pitää sisällään näiden voimaloiden ostamisen. 2022 Lahnasenkoskella purettiin voimalapato ja koski ennallistettiin ja se on putouskorkeudeltaan suurin ja suurin urakka näiden kiviainesten puolesta. No, meillä on upeita rahoittajia, on saatu avustuksia säätiöiltä. Suurin rahoittaja ministeriön jälkeen on Etelä-Karjalan säästöpankkisäätiö noin 500 000 euron osuudella tähän koskien ennallistukseen. Ritakosken pato purettiin 2023 ja koski ennallistettiin. Se oli ennalta pidettiin vaikeimpana kohteena, koska se on kapea kalliosolassa sijaitsee se voimala ja se säätelypato. Ja se on putouskorkeudelta kuitenkin pieni 4 metrillä. Täällä on kaikki urakat sujuneet erittäin hyvin. Pienet vastaan tulleet ongelmat on saatu ratkaistua jouhevasti ja lopputulos on hieno. Etelä-Karjalan virkistysaluesäätiön puolesta haluaisin suuret kiitokset lausua Etelä-Karjalan säästöpankkisäätiölle mittavasta avusta ja tuesta rahallisesti näissä meidän projekteissa täällä Hiitolanjoella, niin joen ennallistuksessa kuin tässä retkeilyinfran rakentamisessa.